3. päivänä synnytyksen jälkeen, kun lumi satoi Tampereen taivaalta niin hiljaa, että maailma näytti hetken lempeältä, minä seisoin vastasyntynyt poikani sylissäni oman kotini oven edessä ja yritin työntää avainta lukkoon, mutta avain ei mennyt sisään, ei edes puoliväliin, aivan kuin talo, jonka olin ostanut, sisustanut, maksanut ja pitänyt pystyssä vuosien ajan, olisi 3 päivässä unohtanut käteni. Nimeni on Aila Mäkinen, ennen avioliittoa Aila Rantanen, ja olin juuri tullut sairaalasta kotiin repeytyneenä, väsyneenä, maidosta kipeänä, kädet vapisten, vauvan hengitys lämpimänä kaulaani vasten. Ja kaiken sen keskellä olin vielä niin typerän toiveikas, että kuvittelin oven takana odottavan kahvin tuoksun, puhtaat lakanat, ehkä mieheni Tuomaksen varovaisen hymyn ja edes yhden lauseen. Tervetuloa kotiin. Sen sijaan oven pielessä kiilsi uusi lukko, eteisen ikkunassa liikahti pitsiverho ja vauva ynähti kuin olisi jo vaistonnut, ettei tämä talo ollut enää turvapaikka vaan näyttämö, jolla minun nöyryytykseni oli päätetty esittää viimeisen kerran. Painoin ovikelloa, ensin kerran, sitten uudelleen, ja lopulta ovi avautui turvaketjun verran, niin vähän, että näin vain anoppini Kaarinan kasvot, huolellisesti laitetut harmaat hiukset, tummanpunaiset huulet ja silmät, joissa ei ollut pisaraakaan myötätuntoa minulle, mutta kylläkin paljon voitonriemua. Aila, hän sanoi, kuin olisin ollut yllätysvieras enkä juuri synnyttänyt tämän talon emäntä. Sinut kotiutettiin jo. Puristin vauvaa varovasti lähemmäs, sillä syksystä asti olin opetellut puhumaan hiljaa, jottei Tuomas hermostuisi ja Kaarina alkaisi luennoida, mutta tänään ääneni oli niin heikko, että se kuulosti melkein vieraalta. Miksi avain ei sovi? Kaarina vilkaisi taaksensa, ehkä varmistaakseen, että Tuomas seisoi riittävän lähellä, mutta ei liian näkyvästi, ja vastasi rauhallisesti. Lukot vaihdettiin. Talossa pitää nyt olla rauha, vauvan kanssa ei voi tulla, ja mennä miten sattuu. Minä tulen kotiin sairaalasta, sanoin hitaasti, koska ehkä hän ei ollut ymmärtänyt. Ehkä tämä oli väärinkäsitys. Ehkä joku osa minusta halusi vielä uskoa, ettei kukaan nainen, joka oli joskus itse synnyttänyt, voisi jättää toista naista portaille 3 päivää synnytyksen jälkeen. Mutta Kaarina hymyili, ja hymy kertoi, että hän ymmärsi kaiken täydellisesti. Tuomas sanoi, että tarvitset lepoa, ja minä tarvitsen rauhallisen tilan järjestääkseni asiat oikein. Sinähän tiedät, ettei sinusta ole juuri nyt hoitamaan kotia. Tuomas ilmestyi hänen taakseen, kalpea, väsynyt, parta ajamatta, katse väistelevänä. Hän oli se mies, jonka kanssa olin mennyt naimisiin 7 vuotta aiemmin, se mies, jonka vuoksi olin suostunut asumaan lähellä hänen äitiään, se mies, jonka velkoja olin maksanut omilla tuloillani ja jonka perheyrityksen kaatumisen olin estänyt 2, mutta juuri sillä hetkellä hän näytti pojalta, joka piiloutuu äitinsä selän taakse, vaikka hänen sylissään olisi pitänyt olla hänen oma lapsensa. Tuomas, sanoin, ja ääni murtui, avaa ovi. Hän katsoi vauvaa, sitten minua, sitten äitiään, ja sanoi lauseen, joka poltti kaiken viimeisenkin toivon pois. Äiti tarvitsee rauhallisen tilan. Aila, älä tee tästä vaikeaa. Mene nyt vaikka pariksi päiväksi jonnekin, niin sovitaan myöhemmin. Vauva alkoi itkeä, pieni, käheä vastasyntyneen itku, ja minä yritin keinuttaa häntä samalla kun seisoin pakkasessa leikkaushaavan, vuodon ja kuumeisen väsymyksen kanssa, mutta ovenraossa seisovat ihmiset eivät liikkuneet. Pariksi päiväksi. Kysyin. Minä olen juuri synnyttänyt sinun poikasi. Kaarina korjasi heti, ääni terävänä. Meidän sukumme pojan, ja juuri siksi talossa pitää olla järjestys, ei sinun äitisi tapojen mukainen kaos. Siinä se oli, sama halveksunta, jota olin niellyt vuosia, vain nyt se osui minuun, kun olin heikoimmillani. Kaarina oli aina pitänyt minua vääränlaisena naisena, liian koulutettuna, mutta hänen mielestään liian pehmeänä, liian varakkaana, mutta hänen mielestään liian salakähmäisenä, koska en koskaan kehuskellut rahoillani, liian itsenäisenä, mutta hänen mielestään liian velvollisena antamaan kaiken pojalleen. Hän oli ensimmäisestä päivästä asti puhunut minulle kuin vuokralaiselle omassa elämässäni, tarkastanut ruokakaappini, arvostellut vaatteeni, valittanut keittiön järjestyksestä, käskenyt minun nousta aamuisin aikaisemmin oikean vaimon tavalla, huomauttanut ystävilleni,
ettei minulla ollut vielä lapsia, ja kun raskaus viimein alkoi, hän muuttui vielä pahemmaksi, koska vatsassani kasvoi lapsi, jota hän ei pitänyt minun lapsenani vaan palkintona omalle pojalleen. Raskauden viimeisinä kuukausina hän ilmestyi meille omilla avaimillaan ilman koputusta, siirsi vauvan vaatteet haluamalleen hyllylle, heitti pois äitini neulomat pienet sukat, koska vanhat kuolleiden ihmisten tavarat tuovat huonoa onnea, ja sanoi nauraen, että synnytyksen jälkeen minä varmaan olisin niin sekava, että hän saisi vihdoin taloon järjestyksen. Silloin luulin sen olevan anopin ivaa, en suunnitelma. Nyt seisoin sen suunnitelman ulkopuolella, sanat kirjaimellisesti lukossa. Tuomas ei katsonut minua, kun Kaarina sanoi: Aila, vauva voi tulla sisään. Jos haluat, minä osaan kyllä hoitaa häntä, mutta sinun olisi paras mennä toipumaan muualle. Maailma hiljeni niin äkisti, että kuulin oman sydämeni iskut korvissa. Hän ei ollut vain lukinnut minua ulos. Hän tarjoutui ottamaan lapseni sisään ja jättämään minut ulos, kuin olisin ollut synnytyskone, jonka tehtävä oli tehty. Siinä hetkessä jokin syvällä minussa, jossakin kohdun kivun, maidon, väsymyksen ja vuosien nielyn nöyryytyksen alla muuttui jääksi. En huutanut, en pyytänyt, en kaatunut oven eteen, vaikka kehoni olisi ehkä halunnut. Katsoin Tuomasta viimeisen kerran ja kysyin: sanotko sinä tämän myös? Hän nielaisi: äiti vain yrittää auttaa. Silloin tiesin, ettei minulla ollut enää aviomiestä siinä oviaukossa, vain aikuinen mies, joka oli juuri valinnut äitinsä vallan vaimonsa ja vastasyntyneen lapsensa yli. Minä nyökkäsin hitaasti, vauva yhä itkien sylissäni, ja sanoin: hyvä, muistakaa tämä hetki tarkasti. Kaarinan hymy leveni, koska hän luuli minun luovuttavan. Tuomas huokaisi helpotuksesta, koska hän luuli riidan siirtyvän myöhemmäksi. Kumpikaan ei tiennyt, että minä en lähtenyt tappiolla vaan todistajana. Käännyin pois ovesta, kävelin hitaasti taksille, jonka olin pyytänyt odottamaan, ja kuljettaja, vanhempi nainen, joka oli nähnyt tarpeeksi ihmisiä osatakseen olla kysymättä heti, auttoi minut istumaan ja katsoi vauvaa peilistä. Mihin ajetaan? Hän kysyi hiljaa. Pidin poikaani rintaani vasten, pyyhin hänen poskeltaan kyyneleen ja lausuin osoitteen, jota en ollut sanonut ääneen vuosiin, osoitteen Näsijärven rannalla seisovaan vanhaan kivihuvilaan, jonka vanhempani olivat jättäneet minulle testamentilla ja jonka olin pitänyt salassa Kaarinalta, Tuomakselta ja koko heidän suvultaan, koska olin oppinut liian varhain, että Lehtisen perheessä kaikki, mikä oli minun, muuttui heidän mielessään yhteiseksi, mutta kaikki, mikä oli heidän, pysyi pyhänä ja koskemattomana. Matka huvilalle kesti alle tunnin, mutta minusta se tuntui kokonaiselta elämältä, sillä jokainen kilometri vei minua kauemmas talosta, jossa olin pessyt Kaarinan kahvikupit, maksanut Tuomaksen verovelkoja, kuunnellut ivaa lapsettomuudestani, sitten raskauspahoinvoinnistani, sitten äitiyteni oletetusta kelvottomuudesta. Muistin ensimmäisen kerran, kun Kaarina oli sanonut minulle ruokapöydässä, että Tuomas olisi saanut paremman vaimon, jos ei olisi sokaistunut sinun isäsi rahoista, ja kaikki olivat nauraneet kiusallisesti, myös Tuomas. Muistin päivän, jolloin olin löytänyt hänen äitinsä pankkikuitin meidän yhteisestä laatikostamme ja tajunnut, että minun kortiltani oli maksettu hänen kylpylälomansa. Muistin sen illan, jolloin Tuomas sanoi, ettei äidille saa sanoa vastaan, koska hänellä oli korkea verenpaine, vaikka minun verenpaineeni oli raskauden aikana vaarallisen korkealla ja silti minun piti seistä keittiössä tekemässä joululaatikot. Muistin, miten Kaarina oli tarttunut vatsaani ilman lupaa ja sanonut vauvalle: mummo kyllä pelastaa sinut äitisi epäjärjestykseltä. Silloin olin nauranut hermostuneesti, tänään ymmärsin hänen tarkoittaneen sitä, kun taksi kaartoi huvilan portista, ilta oli jo sininen, järvi musta ja jäätymätön, ja talo kohosi mäen päällä suurena, hiljaisena ja arvokkaana, vanhojen mäntyjen ympäröimänä. Se oli vanhempieni rakkauden ja työn tulos, isäni Arto Rantasen rakennuttama talo, äitini Liinan sisustama, paikka, jossa olin lapsena juossut paljain jaloin nurmikolla, ja johon en ollut avioliiton aikana palannut kuin harvoin, koska Kaarina oli aina sanonut, että vaimon pitää kiintyä miehensä kotiin, ei lapsuuden kotiinsa. Avasin ovenvara avaimella, jonka olin pitänyt sairaalakassin salataskussa,
ja sisällä talo tuoksui vanhalta puulta, pellavalta, puhtaalta kylmältä ilmalta ja äitini laventelipusseilta. Ensimmäistä kertaa 3 päivään hengitin niin syvään, että rintaan sattui. Asetin vauvan olohuoneen sohvalle vilttien päälle, sytytin takkaan tulen valmiista klapeista, jotka talonmies Eino oli tuonut viikkoa aiemmin pyynnöstäni, ja soitin hänelle. Rouva Mäkinen, Eino vastasi heti, vaikka olin monta kertaa pyytänyt häntä kutsumaan minua Ailaksi. Olen huvilalla, sanoin. Tarvitsen talon lämpimäksi, lastenlääkärin numeron ja huomenna lukkoasentajan. Hän ei kysynyt miksi, vain vastasi, tulen 10 minuutissa. Seuraavaksi soitin asianajajalleni, Meri Kaljoiselle, joka oli hoitanut vanhempieni kuolinpesän asiat ja tiennyt jo vuosia, että avioliittoni ympärillä oli jotain mätää, vaikka minä olin aina vähätellyt. Hän vastasi toisella soitolla, ja kun kerroin vain tärkeimmän. 3 päivää synnytyksestä, lukot vaihdettu, anoppi ovella. Mies kieltäytyi avaamasta, vauva sylissä pakkasessa. Hänen äänensä muuttui sellaiseksi, jonka olin kuullut kerran perintöriidan aikana, teräväksi, rauhalliseksi ja vaaralliseksi. Aila, nyt kuuntele tarkasti, et mene takaisin yksin, et anna vauvaa heille, et allekirjoita mitään, tallennat kaikki viestit, ja minä käynnistän heti toimet, koska se talo, josta sinut suljettiin ulos, on sinun nimissäsi. Suljin silmäni. Kyllä, se talo oli minun nimissäni, ei Kaarinan, ei Tuomaksen, ei heidän sukunsa. Olin ostanut sen avioliiton alussa vanhempieni perinnöllä, koska Tuomas halusi asua lähellä äitiään ja Kaarina oli sanonut, että nuoren parin pitää aloittaa kunnolla, mutta kauppakirja oli tehty minun nimiini. Avioehto suojasi sen, ja Tuomas oli vuosia esittänyt ystävilleen, että se oli meidän talomme, samalla kun hänen äitinsä käyttäytyi kuin emäntä. He eivät ehkä olleet unohtaneet, vaan eivät koskaan olleet halunneet ymmärtää. Meri jatkoi, soitatko sinä pankkiin vai soitanko minä valtuutuksella? Katsoin vauvaa, joka oli viimein hiljentynyt ja nukahtanut pieni suuraollaan, ja tunsin synnytyksen jälkeisen heikkouden alla nousevan vanhan Rantasen suvun jääräpäisyyden. Minä soitan, sanoin. Ensimmäinen puhelu meni pankin varallisuuspalveluun, missä minua palveli tuttu yhteyshenkilö, Sari, ja sanoin rauhallisesti, sulje kaikki Tuomas Mäkisen lisäkortit, perheen yhteiskäyttötilin käyttöoikeudet ja Kaarina Lehtisen rinnakkaiskortti välittömästi, kaikki maksut vain minun hyväksynnälläni, myös talon käyttökuluja koskevat veloitukset tarkistetaan. Sari ei kysellyt, koska varakkaiden ihmisten hiljaiset kriisit eivät olleet hänelle uusia. Hän vain varmisti henkilöllisyyteni ja sanoi, tehdään heti. Toinen puhelu meni kiinteistönhoitoon. Huomenna aamulla vaihdetaan lukot takaisin minun valtuuttamani järjestelmän mukaisiksi ja nykyisille luvattomille avaimille ei anneta pääsyä. 3. puhelu meni Merin kautta ulosottomiehen kaltaista virallista häätö- ja hallinnan palautusprosessia valmistelevalle taholle, koska Kaarina ei ollut talossa vuokralainen, ei omistaja eikä edes minun kutsumani asukas, vaan henkilö, joka oli käytännössä ottanut talon haltuunsa poikansa avulla ilman omistajan suostumusta. 4. puhelu, ehkä tärkein, meni Tuomakselle, en siksi, että halusin kuulla hänen äänensä, vaan siksi, että halusin antaa hänelle viimeisen mahdollisuuden valita oikein. Hän vastasi ärtyneenä, Aila, missä sinä olet? Äiti on aivan poissa tolaltaan. Sinun ei olisi pitänyt lähteä noin dramaattisesti vauvan kanssa. Kuuntelin hetken hänen sanojaan ja tajusin, ettei hän edelleenkään kuullut itseään. Tuomas, tämä on yksinkertaista. Sanoin, sinä vaihdat lukot takaisin, tuot minulle uuden avaimen, pyydät anteeksi ja kerrot äidillesi, ettei hänellä ole enää mitään asiaa minun talooni ilman lupaani. Linjan toisessa päässä hiljeni. Sinun taloosi, hän sanoi lopulta, ja äänessä oli pilkahdus pelkoa. Kyllä, minun talooni. Aila, älä viitsi, se on meidän kotimme. Koti, johon en päässyt vastasyntyneen kanssa sisään. Hän huokaisi, äiti ylireagoi, mutta hän on huolissaan vauvasta. Äitisi tarjoutui ottamaan vauvan sisään ja jättämään minut ulos. Sinä vääristelet. Silloin suljin silmäni ja annoin viimeisen pehmeyden lähteä. Hyvä on, sitten puhumme asianajajien kautta. Ja Tuomas, kokeile korttiasi ennen kuin lähdet kauppaan. Mitä tuo tarkoittaa?
Hän kysyi, mutta minä katkaisin puhelun. En ehtinyt laskea puhelinta pöydälle ennen kuin viestit alkoivat tulla. Ensin Tuomakselta, mitä sinä teit korteille? Sitten Kaarinalta, pankissa on virhe, minun korttini ei toimi. Sitten taas Tuomakselta, äiti seisoo apteekissa, maksu hylättiin, vastaa heti. Minä katsoin ruutua kuin lukisin jonkun vieraan ihmisen näytelmää, sillä vuosia he olivat käyttäneet minun korttejani kuin itsestäänselvyyttä. Kaarinan ruokaostokset, hierojat, kylpylät, lahjat, Tuomaksen auton kulut, hänen golfjäsenyytensä, jopa Kaarinan ystävättärelle ostettu syntymäpäivälahja oli mennyt minun tililtäni, ja he olivat samaan aikaan kutsuneet minua kiittämättömäksi miniäksi. Nyt yksi puhelu oli tehnyt näkyväksi sen, kuka oli pitänyt heidän mukavuutensa käynnissä. Eino tuli 10 minuutissa, toi lisää puita, tarkisti lämmityksen, soitti tuttavalleen lastenlääkärille ja toi minulle samalla kaupasta ruokaa, vaippoja ja maitoa, vaikka en ollut pyytänyt. Kun hän näki kalpeat kasvoni ja tärisevät käteni, hän sanoi vain, rouva Aila, teidän äitinne olisi käskenyt minun jäädä varmistamaan, että te syötte. Purskahdin itkuun ensimmäistä kertaa sinä päivänä, en Tuomaksen, en Kaarinan, vaan äitini vuoksi, koska tajusin, miten kauan olin elänyt ihmisten keskellä, jotka vaativat minulta kaikkea, mutta eivät koskaan kysyneet, olinhan syönyt. Yö huvilalla oli pitkä. Vauva heräsi 2 tunnin välein, rintani olivat kipeät, haava vihloi, ja puhelin välkkyi pöydällä kuin hätävalo, täynnä viestejä, joissa sävy muuttui vähitellen vaatimuksesta paniikkiin. Kaarina kirjoitti. Sinä et voi sulkea minua ulos lapsenlapseni elämästä. Tuomas kirjoitti. Äiti sanoo, että tämä voi olla synnytyksen jälkeistä sekavuutta, tule järkiisi. Kaarina taas. Jos jatkat, kerromme neuvolaan, että viet lapsen epävakaaseen ympäristöön. Ja tämä viimeinen viesti sai Merin seuraavana aamuna laatimaan virallisen ilmoituksen siitä, että he uhkailivat tuoretta äitiä perusteettomilla viranomaisväitteillä. Seuraavana aamuna, kun aurinko nousi kalpeana järven takaa, olin väsynyt, mutta en murtunut. Lastenlääkäri kävi tarkistamassa vauvan, totesi hänet terveeksi ja minut uupuneeksi, mutta järkeväksi, mikä kirjattiin papereihin, ja juuri sillä välin Meri soitti. Tänään mennään talolle. En mennyt itse, koska kehoni ei olisi kestänyt, vaan Meri, lukkoasentaja, 2 todistajaa ja poliisipartio menivät paikalle. Minä seurasin videopuhelun kautta huvilan olohuoneesta, vauva sylissä, ja näin ruudulta oman taloni oven avautuvan, Kaarinan kasvot täynnä raivoa ja kauhua, Tuomaksen seisovan taustalla kalpeana, tämä on kotirauhan loukkaus. Kaarina huusi. Meri vastasi viileästi. Omistajan valtuuttama hallinnan palautus ei ole kotirauhan loukkaus. Rouva Lehtinen, teillä ei ole laillista asumisoikeutta tähän kiinteistöön. Minä olen tämän lapsen isoäiti. Se ei ole kiinteistöoikeudellinen asema. Jos en olisi ollut niin väsynyt, olisin ehkä nauranut, mutta ruudulla näkyvä kohtaus ei tuntunut hauskalta. Se tuntui siltä kuin vuosien nöyryytys olisi viimein saanut viralliset sanat ympärilleen. Kaarina yritti väittää, että talo oli hänen poikansa koti, että hän oli hoitanut sitä, että minä olin synnytyksen jälkeen sekava, mutta Meri luki ääneen kaupparekisteri ja kiinteistötiedot, joissa omistajana olin minä, Aila Rantanen Mäkinen, yksin. Tuomas kääntyi katsomaan äitiään, ja siinä hetkessä näin hänen kasvoillaan jotain, mitä en ollut ennen nähnyt. Oivalluksen, ettei äidin varmuus ollutkaan sama asia kuin totuus. Kaarina ei luovuttanut, vaan huusi. Minä olen asunut täällä viimeiset viikot. Meri kysyi. Kenen luvalla? Kaarina osoitti poikaansa. Tuomaksen. Meri vastasi. Tuomas ei omista kiinteistöä eikä voi antaa lupaa, jota hänellä ei ole. Yksi lause purki kokonaisen vallan rakenteen. Lukot vaihdettiin uudelleen minun valtuutuksellani. Kaarinaa käskettiin poistumaan talosta ja noutamaan henkilökohtaiset tavaransa sovittuna aikana valvotusti. Tuomakselle annettiin mahdollisuus hakea omia vaatteitaan, mutta hänelle ei annettu avainta. Kun poliisi totesi, että tilanne oli syytä rauhoittaa, Kaarina osoitti kameraa kohti, aivan kuin olisi tiennyt minun katsovan, ja sähisi. Sinä luulet voittaneesi, Aila, mutta sinulla on minun pojanpoikani. Silloin minä sanoin videopuheluun,
Ääneni heikko, mutta selvä. Ei, Kaarina, minulla on minun poikani. Huone hiljeni. Tuomas sulki silmänsä. Kaarinan kasvot vääristyivät vihasta. Sinä hetkenä ymmärsin, ettei taistelu koskisi vain taloa, kortteja ja lukkoja, vaan lasta, tarinaa äitiydestä ja sitä, kuka saisi määritellä minut joko epävakaaksi synnyttäjäksi tai naiseksi, jonka yli ei enää käveltäisi. Seuraavat päivät olivat myrskyä. Kaarina soitti sukulaisille, väitti minun saaneen synnytyksen jälkeisen mielenhäiriön. Tuomas lähetti pitkiä viestejä rakkaudesta, loukkauksesta ja äidin vanhasta sydänvaivasta. Hänen veljensä kirjoitti minulle, että perhettä ei kohdella pankkikorttina, mikä oli niin ironista, että Meri pyysi luvan käyttää viestiä myöhemmin todisteena siitä, miten he näkivät minut ensisijaisesti taloudellisena lähteenä. Minä en vastannut suoraan, vaan kaikki meni Merin kautta. Pankkitilit suljettiin heidän käyttöoikeuksiltaan, talon vakuutukset tarkistettiin, Tuomaksen nimissä olleet, mutta minun maksamani kulut eroteltiin. Kaarinan korttivelat paljastuivat suuremmiksi kuin olin tiennyt, ja pian kävi ilmi, että hän oli käyttänyt minun rinnakkaiskorttiani myös lainojen lyhennyksiin omassa nimessään olevaan sijoitusasuntoon, jonka olemassaoloa hän oli vuosia salannut. Tämä oli ensimmäinen suuri halkeama hänen kuningattaruutensa kruunussa. Hän oli esittänyt talossa varakasta matriarkkaa, mutta todellisuudessa hän eli minun rahojeni, poikansa heikkouden ja kulissien varassa. Kun kortit suljettiin, hänen maksunsa alkoivat kaatua yksi toisensa jälkeen. Tuomas soitti lopulta itkien, ei vielä minun puolestani, vaan koska äiti oli raivoissaan ja velkoja tuli ilmi. Aila, voisitko edes väliaikaisesti avata yhden tilin? Äidillä on maksuja. Minulla on 3 päivää vanha vauva ja tikit. Tuomas, hiljaisuus. Tiedän. Et tiedä, koska jos tietäisit, et pyytäisi minua hoitamaan äitisi maksuja sen jälkeen, kun hän lukitsi minut ulos. Hän hengitti raskaasti. Minä mokasin. Sinä valitsit. Se oli tärkeä ero. Meri aloitti samalla avioehtoon, omaisuuden erotteluun ja lapsen huoltoon liittyvät valmistelut. Ei siksi, että olisin heti päättänyt erota, vaan koska nainen, joka on kerran jätetty oven ulkopuolelle vauva sylissä, ei enää elä pelkkien lupausten varassa. Tuomas halusi tulla huvilalle, mutta en päästänyt häntä ennen kuin neuvolan perhetyöntekijä ja Meri olivat läsnä. Kun hän viimein näki poikansa viikon kuluttua, hän murtui olohuoneen nojatuoliin, katsoi pientä nukkuvaa lasta ja kuiskasi, minä en saanut pitää häntä sylissä sairaalasta tulon jälkeen. Katsoin häntä vaiti. Hän nosti katseensa. Aila, anna anteeksi, sinä pyydät sitä liian aikaisin. Mitä minun pitää tehdä? Aloita kertomalla totuus itsellesi. Äitisi ei suojellut vauvaa. Hän käytti vauvaa ottaakseen minun kotini, ja sinä annoit hänen tehdä sen. Hän kalpeni, mutta ei väittänyt vastaan. Ehkä ensimmäistä kertaa hän ei pystynyt. Kaarina puolestaan ei aikonut taipua, vaan teki liikkeen, joka paljasti hänen epätoivonsa. Hän lähetti lastensuojelun ilmoituksen väittäen minun olevan epävakaa, eristäytynyt ja estävän lapsen isää sekä isoäitiä tapaamasta vauvaa. Koska Meri oli odottanut tätä, meillä oli valmiina lääkärin lausunnot, neuvolan kotikäyntiraportti, videomateriaali oven tapahtumista, Kaarinan uhkaavat viestit ja pankkiselvitys. Lastensuojelun työntekijä kävi huvilalla, näki lämpimän kodin, hyvinvoivan vauvan, talonmiehen, lastenlääkärin raportin ja minun itkevän väsymyksestä, mutta vastaavan johdonmukaisesti kaikkiin kysymyksiin. Hän sanoi lopuksi lempeästi, huoli ei kohdistu teidän kykyynne hoitaa vauvaa, vaan siihen, miten teitä on kohdeltu. Tuo lause sai minut itkemään enemmän kuin yksikään loukkaus, koska ensimmäistä kertaa virallinen ihminen sanoi ääneen, etten minä ollut ongelma. Kun Kaarina kuuli, ettei ilmoitus johtanut siihen, mitä hän toivoi, hän tuli huvilan portille taksilla, musta turkki harteillaan, kasvot kalpeina, mutta yhä ylpeinä. Turvakamera tallensi kaiken. Hän painoi sumeria, ja minä vastasin sisäpuhelimeen. Aila, avaa, meidän täytyy puhua naiselta naiselle. Puhuit naiselta naiselle, kun seisoin ovella vauva sylissä. Hän sulki silmät hetkeksi, ehkä vihasta, ehkä laskelmoinnista. Minä ylireagoin, halusin vain suojella pojanpoikaani. Sinulla ei ole pojanpoikaa ilman äitiä. Älä ole lapsellinen. Älä ole ovellani. Silloin hänen äänensä muuttui pehmeästä teräväksi.
Luuletko, että pystyt kasvattamaan lapsen yksin? Tuomas palaa aina minun luokseni, veri vetää verta. Katsoin kameran kuvaa tuota naista porttini takana, joka oli vuosia käyttänyt sanaa veri kuin valtakirjaa. Veri ei avaa lukkoa, Kaarina. Katkaisin yhteyden. Hän seisoi portilla vielä 10 minuuttia, sitten lähti. Seuraavana päivänä sain tietää, että hänen sijoitusasuntonsa oli menossa myyntiin velkojen vuoksi, koska korttieni ja tilisiirtojeni loppuminen oli paljastanut koko hänen kulissinsa. Tuomas taas joutui kohtaamaan sen, että hänen oma elintasonsa oli rakentunut minun perintöni päälle. Auto, matkat, ravintolat, äidin kulut, jopa hänen yrityksensä pieni sivuprojekti oli saanut alkupääomansa minun säästöistäni. Kun Meri esitti hänelle erittelyn, hän istui hiljaa ja sanoi lopulta, minä luulin, että meillä oli yhteinen elämä. Meri vastasi ennen minua. Yhteinen elämä ei tarkoita, että toinen maksaa ja toinen päättää äitinsä kanssa, kuka saa tulla sisään. Osa minusta olisi halunnut nauttia tästä kaikesta, Kaarinan paniikista, Tuomaksen nöyryytyksestä, korttien sulkeutumisesta, talon takaisinotosta, mutta synnytyksen jälkeinen väsymys, vauvan maidontuoksu ja öiset heräämiset tekivät kostosta liian raskaan ylellisyyden. Sen sijaan aloin rakentaa turvaa, nimesin poikani Eemiliksi isäni Aarton toisen nimen mukaan, järjestin huvilaan hoitajan pariksi tunniksi päivässä, jotta voisin nukkua, tein testamentin, jossa lapseni asema turvattiin, mutta Kaarinalle ei jäänyt mitään vaikutusvaltaa. Perustin erillisen tilin Eemilin tulevaisuutta varten ja päätin, että jos Tuomas halusi olla isä, hänen pitäisi oppia olemaan mies ilman äitinsä ääntä suussaan. Ensimmäinen kuuleminen lastenvalvojalla oli käännekohta. Kaarina ei saanut tulla mukaan, vaikka hän yritti, ja Tuomas istui minua vastapäätä kuin koulupoika rehtorin kansliassa. Lastenvalvoja kysyi, miten synnytyksen jälkeinen kotiutuminen oli sujunut, ja Tuomas katsoi lattiaan. Huonosti, hän sanoi. Miksi? Hän nielaisi. Äitini oli vaihtanut lukot, enkä minä estänyt sitä. Miksi ette estänyt? Pitkä hiljaisuus, koska olen koko elämäni pelännyt hänen suuttumistaan enemmän kuin muiden kipua. Sanat olivat ensimmäinen rehellinen lahja, jonka hän oli antanut minulle pitkään aikaan. En antanut sen silti sokaista. Sovimme, että Tuomas saisi tavata Eemiliä huvilalla valvotusti, myöhemmin laajemmin, jos hän kävisi terapiassa, muuttaisi erilleen äitinsä vaikutuspiiristä ja sitoutuisi siihen, ettei Kaarina lähestyisi lasta ilman minun lupaani. Hän suostui, koska vaihtoehtoja ei ollut tai koska hän ehkä vihdoin ymmärsi, en tiennyt kumpaa. Kaarina sai tästä raivokohtauksen, lähetti Tuomakselle 10 viestejä, joissa sanoi minun noituneen hänet, vieneen pojan ja lapsen ja rahat, ja Tuomas näytti minulle viestit vapisevin käsin. En tiedä miten lopetan tämän, hän sanoi. Sanomalla ei, vastasin. Se kuulostaa helpolta. Ei se ole helppoa, mutta se on aikuisuuden hinta. Hän sulki puhelimen ja itki, sillä hetkellä näin hänessä sekä miehen, joka oli satuttanut minua, että lapsen, jonka Kaarina oli kasvattanut jatkeekseen. Kumpikaan ei vapauttanut häntä vastuusta, mutta se teki tarinasta monimutkaisemman kuin puhdas viha. Oikeudellinen osa eteni kuitenkin omaa rataansa. Kaarinaa vaadittiin palauttamaan kaikki minun varoillani luvatta tehdyt maksut tai ainakin merkittävä osa niistä. Häntä vastaan tehtiin rikosilmoitus maksuvälineen väärinkäytöstä ja luvattomasta talon hallintaan puuttumisesta, ja vaikka hän yritti väittää kaiken olleen perheen sisäistä yhteistä taloutta, viestit, kuitit ja pankkikirjaukset osoittivat, että hän oli käyttänyt korttejani myös asioihin, joista en ollut tiennyt. Hänen ystävänsä katosivat ympäriltä nopeasti, kun kävi ilmi, etteivät kylpylä viikonloput, lounaat ja lahjat olleetkaan Kaarinan omaa anteliaisuutta, vaan minun rahojani. Tämä oli hänelle ehkä pahempaa kuin virallinen syyte, maineen mureneminen niiden naisten edessä, joiden edessä hän oli vuosia esittänyt suurta suvun matriarkkaa. Eräänä iltana sain häneltä pitkän ääniviestin, jossa hän ei pyytänyt anteeksi, vaan itki omaa kohtaloaan. Sinä et ymmärrä, mitä on menettää poika, talo, asema ja lapsenlapsi samalla kertaa. Kuuntelin sen nimettäessäni Eemiliä, katsoin poikani sulkeutuvia silmiä ja vastasin mielessäni, etten minä ollut vienyt niitä häneltä. Hän oli yrittänyt ottaa ne minulta ensin. Ääneen en sanonut mitään.
Osa 1 päättyy siihen päivään, jolloin sain Meriltä viestin. Kaarina on kutsuttu viralliseen kuulusteluun, pankki vaatii selvitystä, sijoitusasunto menee myyntiin ja Tuomas on ilmoittanut muuttavansa väliaikaisesti pois äitinsä luota. Istuin huvilan lasiverannalla, Eemili nukkui sylissäni, järvi oli jäätynyt yön aikana ohueen hopean ja ensimmäistä kertaa synnytyksen jälkeen en tuntenut olevani ajettu, lukittu tai syrjäytetty. Olin heikko, kyllä, tikit kiristivät, uni oli palasina, sydän särkyi avioliittoni raunioilla, mutta minun ympärilläni oli oma taloni, omat paperini, oma nimeni ja poika, jota kukaan ei ottaisi minulta ovenraosta. Kaarina oli luullut, että vaihtamalla lukon hän ottaisi minulta kodin, mutta todellisuudessa hän oli avannut silmäni sille, että olin vuosia antanut avaimia ihmisille, jotka eivät koskaan ansainneet niitä, ja nyt oli minun vuoroni päättää, kuka sai enää astua sisään. Kun Merin viesti tuli, istuin lasiverannalla Eemili sylissäni ja katsoin, kuinka ohut jää levittäytyi Näsijärven pinnalle kuin uusi, hauras iho vanhan haavan päälle, ja siinä hetkessä ymmärsin, ettei taistelu ollut päättynyt siihen, että Kaarina kutsuttiin kuulusteluun tai että Tuomas vihdoin uskalsi pakata laukkunsa pois äitinsä luota, sillä todellinen sota ei käyty pankkitileillä, lukkojen metallissa tai asianajajien kirjeissä, vaan siinä, kuka saisi kirjoittaa minun äitiyteni tarinan. Kaarina oli vuosia harjoitellut valtaa keittiönpöydissä, sukulaisten kahvikutsuilla ja poikansa korvaan kuiskatuissa lauseissa, ja vaikka hänen korttinsa oli suljettu, hänen sijoitusasuntonsa menossa myyntiin ja hänen ylpeytensä murenemassa, hänellä oli yhä jäljellä yksi ase. Kyky esittää itsensä uhrina, vanhana äitinä, jolta paha miniä oli vienyt pojan ja kodin, jonka hän oli mielessään jo ottanut omakseen. Ensimmäinen vastaisku tuli nopeammin kuin odotin, sillä seuraavana aamuna Meri soitti ja sanoi, että Kaarina oli toimittanut poliisille oman selvityksensä, jossa hän väitti minun olleen synnytyksen jälkeen sekava, aggressiivinen ja kyvytön huolehtimaan lapsesta, ja että lukkojen vaihto oli tehty perheen turvallisuuden vuoksi, koska minä muka olin uhannut lähteä vauvan kanssa keskellä yötä tuntemattomaan paikkaan. Kuuntelin Merin ääntä ja tunsin veren nousevan poskiin, en pelosta vaan inhosta, sillä mikään ei ollut Kaarinalle pyhää. Ei synnytys, ei äidin hauraus, ei vastasyntyneen rauha, ei edes se totuus, jonka näki videolta. Minä seisomassa oven ulkopuolella lääkepussi kädessä ja lapsi sylissä, hän ovenraossa turvaketjun takana. Mitä me teemme? Kysyin, ja Meri vastasi rauhallisesti. Emme puolustaudu paniikissa, vaan rakennamme aikajanan niin tarkasti, ettei hänen tarinansa löydä rakoa. Seuraavat päivät muuttuivat paperien, todistajien ja muistojen keräämiseksi. Taksinkuljettaja kirjoitti lausunnon siitä, missä kunnossa olin kotiutuessani ja miten minut oli jätetty ulos. Eino vahvisti, milloin saavuin huvilalle ja missä tilassa minä ja vauva olimme. Lastenlääkäri antoi lausunnon Eemilin hyvästä hoidosta. Neuvolan työntekijä kirjasi, että kotikäynnillä ympäristö oli turvallinen ja äiti uupunut mutta johdonmukainen. Pankki toimitti logit rinnakkaiskorttien käytöstä, kiinteistörekisteri vahvisti minun omistusoikeuteni ja Meri kokosi Kaarinan viestit, joissa tämä ensin uhkasi neuvolalla ja lastensuojelulla, sitten pyysi korttien avaamista, sitten väitti olevansa se, joka pelastaisi lapsen minun käsistäni. Jokainen paperi oli kuin naula siihen arkkuun, johon Kaarinan valheet suljettaisiin, mutta samalla jokainen paperi muistutti minua siitä, miten paljon olin vuosien ajan antanut tapahtua ilman todistajia. Tuomas tuli huvilalle ensimmäiseen valvottuun tapaamiseen 2 päivää myöhemmin, ei enää kalliissa takissa ja äitinsä valitsemassa huivissa, vaan vanhassa villapaidassa, silmät punaisina ja kädet tyhjinä, koska Meri oli neuvonut, ettei hän toisi lahjoja sovittelun sijaan. Hän istui olohuoneessa jäykkänä, kun annoin Eemilin hänen syliinsä, ja hetken näin hänen kasvoillaan sellaista rakkautta, jota en ollut nähnyt synnytyssairaalassa, en kotiovella, en vielä kertaakaan lapsen syntymän jälkeen. Se teki minulle kipeää, sillä helpompaa olisi ollut, jos hän olisi ollut täysin kylmä, täysin paha, täysin äitinsä kaltainen, mutta hän ei ollut, hän oli heikko, kasvatettu heikoksi,
Opetettu tottelemaan äidin pelkoa ja naamioimaan se velvollisuudeksi. Hän on niin pieni, Tuomas kuiskasi. Niin oli silloin ovellakin. Vastasin, en julmasti vaan muistuttaen. Hän sulki silmänsä ja kyynel putosi Emilin peitolle. Äiti sanoi, että jos päästän sinut sisään, hän lähtee pois eikä koskaan anna anteeksi. Hän sanoi, että sinä viet lapsen minun suvultani ja että hän tiesi paremmin, miten vauvaa hoidetaan. Istuin vastapäätä ja kysyin, ja sinä uskoit häntä enemmän kuin minua. Minä pelkäsin häntä enemmän kuin uskalsin rakastaa sinua oikein, hän sanoi. Se oli ensimmäinen lause, joka ei yrittänyt pestä häntä puhtaaksi. Katsoin häntä pitkään ja sanoin, jos haluat olla Emilin elämässä, sinun täytyy oppia, ettei äitisi tunne saa olla lapsesi laki. Hän nyökkäsi ja suuteli varovasti vauvan päätä, mutta kun hänen puhelimensa värisi pöydällä ja näytöllä näkyi Kaarinan nimi, hän sepsähti niin voimakkaasti, että Emili ähkäisi unissaan. Minä osoitin puhelinta ja sanoin, siinä on ensimmäinen harjoitus. Tuomas katsoi ruutua, kasvot kalpeina, antoi sen soida loppuun ja käänsi puhelimen nurinpäin. Pieni teko, mutta pieniä tekoja tarvittiin talon perustuksiin, jos mitään uutta aiottiin rakentaa. Kaarina ei kuitenkaan tyytynyt hiljaisuuteen, vaan ilmestyi samana iltana Tuomaksen väliaikaiselle asunnolle ja teki kohtauksen rappukäytävässä, huusi naapurien kuullen, että hänen poikansa oli varastettu, että minä olin noita, että raha oli tehnyt minusta hirviön. Ja kun Tuomas ei avannut ovea, hän soitti ambulanssin väittäen saavansa sydänkohtauksen. Sairaalassa todettiin paniikkikohtaus ja korkea verenpaine, mutta Kaarina käytti sitäkin aseena, lähettäen Tuomakselle kuvan sairaalarannekkeestaan tekstillä, jos kuolen, se on sinun vaimosi syy. Tuomas tuli seuraavana päivänä huvilalle romahtaneena ja sanoi, ettei pysty tähän. Minä olin juuri imettänyt, väsynyt, hiukset pesemättä, mutta jokin minussa pysyi vakaana. Sitten et pysty olemaan isä ilman apua, sanoin. Hän katsoi minua kuin olisin lyönyt, mutta sitten nyökkäsi. Meri järjesti hänelle perheterapeutin yhteystiedot, ja ensimmäistä kertaa elämässään Tuomas varasi ajan ilman, että kysyi äidiltään lupaa. Sillä välin Kaarinan taloudellinen maailma romahti järjestelmällisesti. Pankki lähetti hänelle vaatimuksen selvittää luvattomat korttimaksut. Sijoitusasunnon velkojat alkoivat vaatia maksuja. Hänen ystävänsä vetäytyivät, kun selvisi, ettei hänen anteliaisuutensa ollut hänen omaansa, ja pahinta kaikesta, hänen seurapiirinsä naiset, ne samat, jotka olivat vuosia istuneet hänen kanssaan kahviloissa puhumassa nykyajan miniöiden heikkoudesta, alkoivat kuiskia, että Kaarina oli käyttänyt synnyttäneen minien rahoja ja yrittänyt ottaa talon haltuunsa. Maine, jota hän oli rakentanut tarkemmin kuin moni rakentaa taloa, alkoi murentua yhdestä lauseesta toiseen. Hän yritti tulla huvilalle uudelleen, mutta portilla oli nyt uusi järjestelmä, kamera, tallennus ja selkeä kyltti yksityisalueesta, ja kun hän painoi sumeria, en vastannut. Hän seisoi portin ulkopuolella pakkasessa ja huusi, minä olen hänen isoäitinsä. Iv, mutta metsä nieli sanat eikä talo liikkunut. Seuraavassa kuulustelussa Kaarinan tarina alkoi horjua, sillä poliisi kysyi yksinkertaisia kysymyksiä, joihin valheet eivät mahtuneet. Miksi lukot vaihdettiin ilman omistajan lupaa? Miksi minulle ei annettu uutta avainta? Miksi Kaarinalla oli rinnakkaiskortti minun tililtäni? Miksi hän tarjoutui ottamaan vauvan sisään, mutta jättämään äidin ulos? Miksi hän lähetti huoli-ilmoituksen vasta korttien sulkemisen jälkeen? Miksi talon lukkojen vaihdosta ei ollut minun suostumustani? Ja miksi hän oli käyttänyt minun korttiani oman sijoitusasuntonsa lainan kuluihin? Kaarina vastasi ensin itsevarmasti, sitten loukkaantuneesti, sitten itkien, ja lopulta hän sanoi lauseen, joka kirjattiin pöytäkirjaan, ja jonka Meri myöhemmin luki minulle lähes voitonriemuttomalla tyyneydellä. Minä ajattelin, että kaikki oli kuitenkin perheen yhteistä. Juuri siinä oli koko tragedia, sillä Kaarina oli pitänyt minun rahojani yhteisinä, minun taloani yhteisenä, minun vauvaani sukuunsa kuuluvana, minun jaksamistani ehtymättömänä, mutta minun kipuni, minun oikeuteni ja minun rajani eivät olleet koskaan olleet hänen mielestään yhteisiä. Oikeudellinen prosessi ei ollut nopea, mutta se eteni. Maksuvälineen väärinkäytöstä tehtiin syyteharkinta, talon hallintaan puuttumisesta ja lukkojen vaihdosta annettiin vahva näyttö siviilivaateisiin.
Kaarinaa velvoitettiin palauttamaan merkittävä osa luvattomista maksuista, ja Tuomas joutui allekirjoittamaan selvityksen, jossa hän tunnusti, ettei hänellä ollut oikeutta antaa äidilleen pääsyä taloon ilman minun suostumustani. Se paperi oli hänelle raskaampi kuin mikään sakko, sillä siinä hän joutui sanomaan virallisesti sen, mitä oli koko avioliiton vältellyt. Hän ei omistanut sitä, mitä oli äitinsä edessä esittänyt omistavansa. Joulukuussa, kun Eemeli oli jo vähän yli kuukauden ikäinen ja oppinut avaamaan silmiään pitkiä hetkiä kuin hän olisi kuunnellut maailmaa ennen kuin päättäisi luottaa siihen, Tuomas tuli tapaamiseen ja kertoi muuttaneensa virallisesti pois Kaarinan luota pieneen vuokra-asuntoon. Hän oli käynyt 3 terapiatapaamisessa, estänyt äitinsä numeron öisin ja alkanut selvittää omia velkojaan. En taputtanut, en kiittänyt, en sanonut olevani ylpeä, koska nämä olivat asioita, joita aikuisen miehen olisi pitänyt tehdä kauan sitten. Mutta sanoin, hyvä, jatka. Se riitti hänelle sillä hetkellä. Hän kysyi varovasti, olisiko meillä vielä mahdollisuus avioliittoon. Katsoin häntä, miestä, joka oli antanut äitinsä seistä oven ja synnyttäneen vaimon välissä, ja tunsin sekä surua että outoa vapautta. Tuomas, minä en tee päätöstä nyt, en väsyneenä, en maidon, pelon ja oikeuspapereiden keskellä, mutta tiedän tämän, jos palaamme joskus, emme palaa siihen avioliittoon, jossa äitisi avain roikkui meidän välissämme. Hän nyökkäsi, ja ensi kertaa hän ei pyytänyt nopeaa vastausta. Kaarina sen sijaan sai joulun alla viimeisen suuren nöyryytyksensä, kun sijoitusasunto myytiin tappiolla ja hänen oli muutettava pois suuresta vuokrakodistaan pienempään kerrostalokaksioon. Hän yritti saada Tuomaksen kantamaan huonekaluja, mutta tämä vastasi vain, voin auttaa muutossa, mutta en maksa velkojasi enkä syytä Ailaa. Kaarina löi häntä kasvoille ensimmäistä kertaa aikuisena, ja Tuomas kertoi minulle myöhemmin, ettei isku sattunut yhtä paljon kuin se, että hän ymmärsi minun kuulleen saman käden äänen vuosia ilman, että se koski ihoani. Hän auttoi silti muutossa, koska rajat eivät tarkoita julmuutta, mutta hän ei jäänyt yöksi, ei antanut äidille avainta omaan asuntoonsa eikä suostunut puhumaan Eemilistä muuten kuin minun ehtojeni mukaan. Jouluaattona olin huvilalla Eemilin, talonmiehen Ainon ja hänen vaimonsa sekä Merin kanssa, joka tuli tuomaan paperit ja jäi riisipuurolle, koska lumimyrsky sulki tien. Tuomas tuli iltapäivällä 2 tunniksi, toi vauvalle pehmeän villapeiton, jonka oli itse ostanut eikä äitinsä valinnut, ja istui lattialla katsomassa, miten Eemili heilutti käsiään kuusen valoja kohti. Hetken talossa oli rauha, ei täydellinen, ei satujen rauha, vaan sellainen hauras hetki, jossa ihmiset eivät yritä omistaa toisiaan. Kun Tuomas lähti, hän sanoi ovella. Äiti pyysi, voisiko nähdä kuvan vauvasta. Ei vielä, vastasin. Hän nyökkäsi, minä sanoin hänelle saman. Suljin oven ja nojasin siihen pitkään, en siksi että pelkäsin, vaan koska jokainen suljettu ovi omilla ehdoillani paransi hieman sitä ensimmäistä ovenraosta nähtyä nöyryytystä. Keväällä asia tuli lopulta sovintoneuvotteluun, jossa Kaarina istui vastapäätäni ensi kertaa kuukausiin. Hän oli laihtunut, hiukset harmaammat, meikki huolellinen mutta silmien alla varjot, ja hänen mukanaan oli asianajaja, joka näytti väsyneeltä jo ennen kuin kokus alkoi. Kaarina ei katsonut vauvaa, koska vauva ei ollut mukana. Hän katsoi minua ja sanoi jäykästi. Minä olen menettänyt paljon. Vastasin, minä melkein menetin oman kotini 3 päivää synnytyksen jälkeen. Hän puristi laukkuaan. Sinä et ymmärrä äidin rakkautta poikaansa. Ymmärrän nyt liiankin hyvin, mitä tapahtuu, kun rakkaus muuttuu omistamiseksi. Neuvottelussa sovittiin korvauksista, maksusuunnitelmasta ja siitä, että Kaarina ei lähestyisi minua, huvilaa tai lasta ilman minun kirjallista lupaani. Rikosasian osalta hän sai myöhemmin tuomion lievemmästä maksuvälineen väärinkäytöstä ja sakkoja, mutta siviilioikeudelliset korvaukset olivat hänelle raskaammat, koska ne veivät viimeisetkin kulissit. Ennen neuvottelun päättymistä hän pyysi saada sanoa yhden asian ilman asianajajaa. Meri katsoi minua, minä nyökkäsin. Kaarina käänsi katseensa minuun ja sanoi, kun näin sinut ovella vauva sylissä, ajattelin vain, että jos päästän sinut sisään, menetän paikkani. Huoneessa tuli hiljaista. Hän jatkoi, ääni matalana. Minä en ajatellut, että sinä olit juuri synnyttänyt,
En ajatellut sinua äitinä, ajattelin itseäni. Se oli lähimpänä todellista anteeksipyyntöä, mitä hänestä siinä hetkessä irtosi. Odotin. Tulisiko sana anteeksi, mutta sitä ei tullut. Vastasin silti. Siksi, et saa paikkaa lapseni elämässä, ennen kuin opit näkemään muut ihmiset ilman, että he uhkaavat sinua. Hän nyökkäsi jäykästi, ehkä vihasta, ehkä häpeästä. Seuraavina kuukausina elämä alkoi asettua uuteen muotoon, mutta se ei ollut paluu vanhaan. Minä jäin huvilalle, en koska pakenin, vaan koska se oli vihdoin koti, jossa minulla oli avaimet, paperit ja rauha. Tuomas tapasi Eemilia säännöllisesti ja oppi vaihtamaan vaipan, lämmittämään pullon, laulamaan hiljaa vaikka hänen äänensä oli huono, ja ennen kaikkea olemaan katsomatta puhelintaan joka kerta kun äiti soitti. Joskus hän itki vauvaa pitäessään, joskus minä itkin yksin suihkussa ja vähitellen suru muuttui vähemmän teräväksi. Avioliittoamme emme korjanneet nopeasti, vaan sovimme asumuserosta, terapiasta ja siitä, että luottamus rakennettaisiin vain, jos se joskus rakentuu. Hän kysyi kerran, voisiko muuttaa huvilan vierasmajaan ollakseen lähellä lasta, ja minä sanoin ei julmuudesta, vaan koska hän ei vielä osannut olla lähellä ilman, että vanhat rajat hämärtyisivät. Hän hyväksyi sen, mikä kertoi enemmän muutoksesta kuin yksikään lupaus. Kaarina näki Eemilin ensimmäisen kerran vuoden kuluttua perheneuvolan valvotussa tapaamisessa, ja sekin tapahtui vain siksi, että Tuomas oli vuoden ajan pitänyt rajansa, ja Kaarina oli käynyt omassa terapiassaan, johon hän suostui aluksi vain saadakseen mahdollisuuden, mutta jatkoi ehkä siksi, että huomasi ensimmäistä kertaa, miten tyhjää valta oli ilman rakkautta. Tapaamisessa hän istui huoneen toisella puolella kädet sylissä eikä uskaltanut ojentaa niitä. Eemili konttasi matolla leluauton perässä eikä tiennyt, että tämä harmaahiuksinen nainen oli joskus yrittänyt ottaa hänet äidiltään ovenrausta. Kaarina itki hiljaa ja sanoi minulle, hän näyttää Tuomakselta pienenä. Vastasin, hän näyttää itseltään, se oli tärkeä korjaus. Kun tapaaminen päättyi, hän kysyi, saisiko joskus antaa hänelle kirjan. Ehkä, sanoin, kun se ei ole lahjus, vaan kirja. Niin alkoi uusi pitkä tie, ei sovinto, vaan valvottu mahdollisuus. Huvilasta tuli myöhemmin enemmän kuin turvapaikka minulle, sillä kun tarinani levisi merin kautta erään oikeusseminaarin anonyyminä esimerkkinä, minuun otti yhteyttä useita naisia, jotka olivat kokeneet synnytyksen, sairauden tai taloudellisen riippuvuuden keskellä samanlaista painostusta. En halunnut julkisuutta nimelläni, mutta perustin vanhempieni muistoksi pienen rahaston, joka auttoi tuoreita äitejä ja väkivaltaisista tai kontrolloivista perhetilanteista lähteviä naisia saamaan oikeudellista neuvontaa, tilapäistä majoitusta ja konkreettista apua, kuten lukkojen pankkitilien suojausta ja neuvolalausuntojen hankkimista. Nimesin sen avaimen rahastoksi, koska yksi lukko oli opettanut minulle, miten nopeasti koti voi muuttua vankilaksi, jos väärä ihminen pitää avainta. Meri nauroi nimen kuullessaan ja sanoi, että se oli täydellinen. Eino ripusti huvilan eteiseen pienen messinkikyltin, jossa luki avaimen talo, ja aina kun näin sen, muistin sen päivän, kun seisoin pakkasessa vauva sylissä ja ajattelin olevani yksin. En ollut enää. 2 vuotta myöhemmin istuin samalla lasiverannalla. Eemili taaperteli lattialla puupalikoiden keskellä. Tuomas oli tulossa viikonlopputapaamiseen ja Kaarina lähetti joskus korteilla lyhyitä, varovaisia viestejä, joissa ei enää ollut määräyksiä vaan kysymyksiä. En vieläkään luottanut häneen täysin, mutta en myöskään elänyt hänen varjossaan. Tuomas oli kasvanut hitaasti omaksi ihmisekseen, ei täydelliseksi, ei sankariksi, mutta mieheksi, joka saattoi sanoa äidilleen ei ja pojalleen kyllä ilman, että ne sotkeutuivat toisiinsa. Eräänä iltana hän seisoi huvilan ovella lähdössä ja sanoi, Aila, en tiedä saanko koskaan sinua takaisin. Katsoin häntä, en vihalla, en enää rakkaudellakaan samalla tavalla, vaan rauhallisesti. Minä en ole tavara, jonka saa takaisin, Tuomas, mutta voit olla elämässäni oikein, jos et enää yritä omistaa sitä. Hän nyökkäsi, ja se riitti sinä iltana. Aikaa myöten opin, ettei kaikkien tarinoiden tarvitse päättyä siihen, että avioliitto pelastuu tai tuhoutuu täydellisesti.
Joskus tarina päättyy siihen, että nainen pelastaa itsensä, lapsensa ja rajansa, ja kaikki muut saavat joko kasvaa niiden ympärillä tai jäädä ulkopuolelle. Kaarina oppi hitaasti, että isoäitiys ei ole oikeus vaan suhde, jonka lapsen äiti voi keskeyttää, jos sitä käytetään aseena. Tuomas oppi, että äidin rakastaminen ei tarkoita vaimon uhraamista. Minä opin, että hiljaisuus ei aina ole viisautta, joskus se on vain pelkoa hienommalla nimellä. Ja Eemeli kasvoi talossa, jossa ovet avattiin lempeästi, mutta lukot olivat kunnossa. Viimeisen kerran, kun ajattelin sitä synnytyksen jälkeistä päivää ilman, että rintaani puristi, oli Eemilin 3. syntymäpäivänä. Olimme järjestäneet pienet juhlat huvilan pihalla. Järvi kimalsi, lapset juoksivat, Tuomas grillasi, Meri joi kahvia Ainon vaimon kanssa, ja Kaarina istui erillään penkillä, kutsuttuna mutta ei hallitsevana, pieni paketti sylissään. Hän antoi sen minulle ensin, ei lapselle, ja kysyi. Saanko? Minä avasin paketin. Siellä oli vanha lastenrunokirja, jonka etusivulle hän oli kirjoittanut. Eemilille, jos äiti sallii, mummolta, joka opettelee koputtamaan. Katsoin häntä pitkään, sitten annoin kirjan Eemilille. Se oli pieni hetki, mutta juuri pienistä hetkistä uusi maailma rakentui. Myöhemmin samana iltana, kun vieraat olivat lähteneet ja Eemili nukkui, seisoin huvilan portailla avain kädessäni, sama vara-avain, jolla olin tullut sisään sinä yönä, kun minut suljettiin ulos toisesta talosta. Tuomas seisoi pihan reunalla ja kysyi, halusinko hänen jäävän auttamaan siivouksessa. Sanoin, voit jäädä tunniksi. Hän hymyili, koska tiesi, että tunti oli enemmän kuin ei mitään ja vähemmän kuin oikeus. Suljin oven perässäni, en lukinnut sitä heti, vaan jäin kuuntelemaan talon hiljaisuutta, joka ei enää ollut yksinäisyyttä, vaan omaa rauhaa. Jos joku kysyy, kostinko Kaarinalle, vastaan, että en kostanut niin kuin hän olisi ymmärtänyt. En vienyt häneltä lapsenlasta ikuisesti, en polttanut hänen nimeään kylän raitilla, en nöyryyttänyt häntä ovella samalla tavalla kuin hän nöyryytti minua, mutta suljin kortit, palautin talon omistajalleen, annoin viranomaisten katsoa hänen tekojaan päivänvalossa ja pakotin hänet elämään maailmassa, jossa minun rajani eivät enää taipuneet hänen tahtonsa. Se oli hänelle pahempi kuin huuto, koska hän oli aina voittanut huutamalla. Minä voitin pysymällä hiljaa vain siihen asti, kunnes puhuin oikeassa paikassa, oikeilla papereilla, oikeilla sanoilla, ja jos joku kysyy, mitä opin, vastaan. Älä koskaan anna kenellekään avainta, joka ei ymmärrä, että avain on luottamus eikä valta. Minä olin Aila Rantanen-Mäkinen, nainen, joka palasi sairaalasta 3 päivän ikäisen lapsen kanssa ja löysi uuden lukon omasta ovesta. Mutta en jäänyt portaille itkemään, vaan menin taloon, jonka vanhempani olivat jättäneet minulle. Soitin yhden puhelun, suljin heidän korttinsa, avasin oman elämäni ja aloitin tarinan uudelleen niin, että tällä kertaa minä päätin, kuka sai tulla sisään, kuka jäi ulos ja millä ehdoilla rakkautta kutsutaan perheeksi.